No niin, ennen seuraavaa top-listausvideota kautta maskerausvideota, niin mä ajattelin tehdä uuden parasta paskaa suositteluvideon, koska alunperinhän näitä parasta paskaa kulttileffa suositteluvideota, niitä piti tulla enemmän, mutta tuossa viime vuoden puolella puhuinkin, että ollut erilaisia muuttuja elämässä, niin sitten on pitänyt tehdä, no, muutoksia, kompromisseja ja niin poispäin, niin sitten tulikin vähän enemmän tehtyä näitä listausvideoita, ja meinasin vähän niin kuin jäädä sille tielle ja unohtaa sitten vähän sen tää parasta paskaa osio, mikä piti olla vähän niinku se alkuperäistä niinku suunnitelmaa kautta tarkoitusta tällä kanavalla, niin tasotetaanpas vähän sen niinku näitä ns. Eri alueita kautta osioita, ja nyt taas vuorossa on parasta paskaa, ja tällä kertaa meillä on suosittelussa Vampire Hookers. Ja mä valitsin Vampire Hookersin muun muassa sen takia, että tän elokuvan avulla saadaan avattua keskustelu aika moneen eri alueeseen kautta monesta eri henkilöstä, josta tullaan kyllä puhumaan niinku tulevaisuudessa. Ja tän on ohjannut tosiaan Sirio Santiago, joka on filippiiniläinen B-elokuva kautta genre-elokuvan legenda, joka usein työskenteli muun muassa Roger Cormanin kanssa. Ja Sirio Santiago elokuviin kuuluu muun muassa legendoja kuten TNT Jackson ja Final Mission, joka katsoin vähän aikaa sitten ekaa kertaa ja oli helvetin hyvä, ja sitten yllättävänkin viihdyttävä Numb Angels, joka tunnetaan myös nimellä Hell's Angels in Vietnam. Ja elokuvan pääpahiksena nähtiin legendaarinen John Carradine, jolle vampyyriroolit eivät olleet uusi juttu. Herra teki muun muassa Draculan roolia ja yli 300 roolia jätkä teki niinku uransa aikana, ja noihin rooleihin kuuluu muun muassa klassikoita kuten 10 käskyä, The Howling. Hän oli myös todella hyvä ääninäyttelijä ja hän näytteli muun muassa Secret of Nim-elokuvassa, ja hänen viimeinen elokuvansa oli Jack O, joka oli myöskin B-leffa-legenda Cameron Mitchellin viimeinen rooli, joka teki yli 200 roolisuoritusta elämänsä aikana. Aika jännä, että Jack O piti olla kahden tämmöisen B-leffa-legendan kautta klassikkoelokuvaa näyttelijöiden niin kuin viimeinen elokuva. Ja John Carradinin poika David Carradine, joka tunnetaan parhaiten Kill Billin Billinä, niin hänkin kerkesi tehdä urallansa yli 200 roolisuoritusta, eli kunnon työstäjä perhe. Vampire Hookers-elokuvassa John Carradinin vampyyrihahmon apulaista näyttelee Vic Diaz, joka on filippiiniläinen kulttielokuva näyttelijä legenda. Herra tuli tunnetuksi 70-luvulla muun muassa Roger Cormanin elokuvista, kuten Big Bird Cage, Black Mama, White Mama, ja herra teki myös paljon kulttiklassikoita myös 80-luvulla, kuten Ralph Force. Ja tätä elokuvaa onkin hauska katsoa siinä mielessä, että tässä on niin monta työstäjää mukana, ja Vic Diazkin teki yli 150 roolia myöskin uransa aikana. Tämän tapaisia elokuvia löytyy paljon Amazon Primestä, mutta pitää myös mainostaa tätä Mubi-palvelua. Täältä löytyy klassikkoelokuvien lisäksi paljon erilaista kultti- ja roskakamaa. Tää ei ole missään kaupallisessa yhteistyössä, vaan tuntuu siltä, että Suomessa kun puhutaan tämmöisistä suoratoistopalveluista, jossa näkyy paljon B-elokuvia, niin Amazon Prime on se, mistä lähinnä puhutaan, mutta toi Mubi-palvelu, niin sielläkin on yllättävän paljon erilaista tarjontaa. Tämän Mubi-mainostuksen lisäksi on pakko myös mainostaa tai enemmänkin huomauttaa, että jos katsotte Vampire Hookersia, niin kattokaa mitä versiota katsotte, koska tästä on leikattu yllättävän monta eri versiota, että netissä liikkuu yllättävän paljon niin kuin kökköversioita, että YouTubessakin oli yhdessä vaiheessa semmoinen, oliko se 75-minuuttinen versio kautta 70-minuuttinen, 60-minuuttinen versio, niin se on hälyttävä merkki siitä, että sitä on saksittu paljon, luonnollisesti, mutta siellä on ne kaikki hyvät jutut poistettu, että kattokaa, että elokuvan pituus on vähintään 80 minuuttia, niin silloin pääsette nauttimaan tästä kaikesta ihanasta B-leffa viihdearvosta. Mut joo, eiköhän mennä nyt itse elokuvan pariin. She meanwhile with strawberry lips cajoles, and like an asp writhing on burning coals. Moist on my lips, and I can lull to sleep thine ancient conscience in my couches deep. I am so learned in the amorous art, that when men I crush to my dreaded heart, or to their mumbling kisses bare my bust. So frail, so bold, so shy, and so robust, that impotent angels damn themselves for me. Joo, tää on vähän niinku tuon
John Carradin hahmon juttu pitki elokuvaa, että se vääntelee runoja kautta monologia, niin kannattaa tottua. Mutta mä oikeasti vähän niinku tykkään tästä aloituksesta, että se antaa sen kivan tämmöisen kauhu, klisee, mystiikan, että mitä tahansa voi tapahtua, mutta sillä kivalla B-leffamaisella tavalla. Ja tätä asiaa myös tukee, mutta eri tavalla tämä meidän pääparivaljakko, mitkä ovat tämmöisiä myöskin koomisia kevennyksiä, koska ne ovat hyvin seikkailuhenkisiä, niin näistä aistii se, että nämä pystyy aiheuttamaan tilanteita, niin mitä tahansa voi tapahtua. Tämä Sailori-kaksikko, ne on viettämässä vapaa-aikaa, etsimässä baaria kautta naisia, ja ne törmäävät heidän vanhempaa Sailori-toveri, mikä on tutustunut paikalliseen taksikuskiin, joka lupaa myöskin auttaa missä tahansa naisten metsästyksessä ja niin poispäin. Ja nämä innostuu vähän liikaakin. Ja nämä on niin lapsellisia kautta poikamaisia kautta luunituushenkisiä hahmoja, että heti kun nämä näkee naisia, niin ne on heti vaan niinku haba haba, että yhdessäkin kohtauksessa näkee nämä kaksi naista, niin heti vaan iskemä, no sen naisen luo tulee se oma ukko, että tässä tämä toinen, niin heti senkin kannalla tulee se oma ukko. Ja nämä on vaan niinku koko ajan metsästysreissulla just tänne henkisiä, että aina kun tulee nainen, niin ne muuttuu piirroshahmoksi. Tämän asian suhteen ja parin muun asian suhteen leffa välillä hieman toistaa itseään, mutta tää on kuitenkin onneksi aika lyhyt elokuva, niin tää ei kerkee liikoja toistaa itseänsä, jos tossa niinku on mitään järkeä. Mutta onneksi tää Sirio Santiago on siitä niinku kiva tyyppi, että vaikka tehdään jotakin halpaa roskaa, niin toiminnan suhteen niin koetetaan olla kumminkin välillä niinku ei liikaa itseään toistavia, ja sitten hupsuttelun suhteenkin niin muistetaan välillä mennään vähän eri raiteille. Hey Joe! Come on! We're having a party. Hold on a minute here, Jeff. Huh? Well, we're gonna find girls, but just, you know, gotta be neighborly. Let's have a beer with you. All right, come on. You taste our food, you know? Huh? Better yet, this one. What? You take it. This is a balut. You know? A balut. A balut? Yeah, it's good for you. Oh, yeah? Makes you strong in bed. Oh, well, yeah. Mä oon jostain syystä aina tykännyt tämmöisistä niinku turistijekkuvitseistä kautta jutuista, että varsinkin kun tyhmää länkkäriä vähän se jekutellaan ja varsinkin jos länkkäri on käyttäytynyt sikamaisesti ja niistä koitetaan tehdä tykättäviä, niin ansaitsee pienen tämmöisen höynäytyksen. And eat it. Eat it. All the way. Eat it. Mm-hmm. Piece, huh? No, the whole thing. Whole thing? Yeah, swallow it all. Just put the whole thing Yeah. What is it? Balloon. What is balloon? Oh, it's a duck. A what? An unborn duck. Huh, it's good. You mean like quack, quack, duck? Yeah, right. Quack, quack, duck. That's good. Joo, tästä tuli sitten pientä mielensä pahoittamista ja naisten metsästys sitten jatkuu kahta ahkerammin. Ja tää baari, mihin nää menee seuraavaksi, niin jos on ymmärtänyt oikein, niin aika monessa versiossa niin on poistettu tästä baarista niin WC-kohtaus. Ja yleensä mä oon vähän niinku, että no yhyy, kun kohtaus on poistettu. Mutta nyt oli ihan hyvä, että oli poistettu. Tässä oli aika nolo kohtaus, että tää tyyppi, joka söi tätä ankankanan munaa, niin se kohtaa vessassa naisen, joka ei olekaan nainen, niin se on kringeä aika lailla, se on aika niin nolo ja kiusallista, ja varsinkin niin kuin nykypäivänä katsoo tämmöstä vitsiä, niin se on vaan, joo, ei. Niin se tappaa tämän elokuvan flowta ihan liikaa. Että kun tulee tämmönen luunituns hupsuttelu kautta toimintaa, sitä se niin kuin lähinnä tää elokuva on, että on kauhukomediaa, hupsuttelua tai toimintaa, niin sitten tulee tämmöstä niin kuin kiusallista nolohuumoria. No tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Ja lopulta tää kaksikko niin löytää niin kuin itselleen naiset, ja tietenkin se on tämmöseltä pimeältä epäilyttävältä kujalta, ja kappas, se olikin ansa, niin sitten tulee pari jätkää puukkojen kanssa, että nyt rahat tänne. Mutta se oli oikeasti yllätys, niin kuin, että tämä koominen kaksikko, niin ne on ihan kovia poikia tappelemaan. Niin tässä kohtaa elokuvaa niin kuin tulee sellainen kiva riemu, että hei, tämä ei ole vaan pelkkää kauhukomedian hupsuttelua, että täällä on kaksi jätkää, jotka osaa myöskin vetää turpaa.
tosiaan tämä vanhempi sailor ja sen taksikaveri, ne tulee paikalle, tavallaan niin kuin pelastavat heidät, mutta olisivat kyllä pärjänneet niin kuin omillaankin. Ja sitten tämän jälkeen ne menee sitten yhdessä porukalla baariin ja siellä sitten tämä kaksikko vaan narisee, että yhyy, kun meillä on vaan kaljaa, ei ole naisia. Ja sitten tänne baariin tulee niin kuin NS-seudun kaunein nainen. Ja nää sitten niinku lumoutuu. Taas muuttuu niinku kaikki cartoon characteriksi, että haba, miten mä saan ton naisen itteni, mä teen ihan mitä vaan. Mut sitten tää taksikuski niin tutustuttaa tän vanhemman sailori sitten tälle naiselle. Ja sitten tää kaksikko, niin ne alkaa tappelemaan niinku ihan hyvin. Hey, take your hands off him! Ja tappelu voisi tietenkin lopettaa, koska se nainen, mistä ne tappelee, niin se nainen on lähtenyt jo niiden sailorikaverin mukana. Mutta kun haluaa tapella, niin haluaa tapella. Voi luoja. Joo, tää pääparivaljakko, niin nää on kuin live action -piirroshahmoja. Että joka asia ylireagoidaan aivan mahtavasti. Kun tuo nainen vastaa, niin lähetetään pientä narinaa, nyrkit pystyssä ja niin poispäin. Mut joo, tosiaan niin tää vanhempi sailori, niin se menee tän naisen matkaan ja nainen johdattaa se hautausmaalle. Ei tietenkään mitään epäilyttävää. Tää mies kyllä kyselee ja kyseenalaistaa, mutta tää nainen ihan liian helposti puhuu sen ympäri. Niin tuntuu, että tää vanhempi sailori, ihan kuin tää hahmo olisi NS-leffan käsikirjoittaja, koska jokaisesta niin kuin suunnasta kautta vastauksesta niin se koittaa vetää jotain loogista selittelyä, että joo, tää on ihan täysin ymmärrettävä, että näin tapahtuu, mutta on myöskin tämmösiä vaihtoehtoja olemassa, mutta mä silti nytten seuraan sua ja teen näin ja joo, mennään tällä. Ja tämmösten niinku todella halpojen B-leffojen kohdalla niin on kiva nähdä jotain tämmöstä. Tämmönen tehosteproppi, niin tuo kivasti tuotantoarvoja ja on tämmönen mielenkiintoinen ja outo elementti, mikä sopii hyvin markkinointiin. Että tarinallisesti niinku tämmösen niinku ei tarvis olla täällä, mutta on kuitenkin haluttu edes niinku jotenkin niinku panostaa. God only knows what the caretaker would say if he found out that somebody was living down there. No one will find out tonight. Hey, listen, baby, I got a little money. Not a lot, mind you. But you just gotta get yourself an apartment. You learn to like it here. Oh, the hell with the caretaker. You better pray that the health department doesn't find out about this. Oi herra jumala, me ei jo sinne tai lähe pois. I'm getting better at it all the time, baby. Ja toi höpötyshän auttoi hyvin jännityksen luomisessa. Ja tässä vaiheessa kaikki tietenkin arvaa, että tämä nainen johdattaa tätä miestä vampyyrien luo ja päästään vihdoinkin John Carradinin hahmon pariin ja hänen ihmisapurinsa Vic Diazin pariin, mikä on mulle niinku melkein yhtä hyvä apurihahmo kuin Torgo Manos The Hands of Fate -elokuvasta. Master! Damnation. These things only happen when I'm decently dressed. A man comes. I hope it's a red-blooded American this time. You know, you sure couldn't get a room like this at the Holiday Inn. Ja sitten sailori haluaisi vähän kuherella, mutta se ei käy päinsä, koska pääpiru John Carradine saapuu paikalle hänen neitokaisten kanssa. Neitokaiset niin ei tule selväksi, että onko ne apureita vai vaimoja, mutta ihan samaa, niin sitten alkaa John Carradine vetelemään vähän se runoa kautta monologia vihjaillen, että sinä et lähde mihinkään, on ruoka-aika, ja sailorille alkaa pikkuhiljaa riittää. You're out of your mind, pal. It is time for you to shuffle off your mortal coil. You stop right there, or I'll break your China doll in half. Back! Ah! Okei, tuo pitää kyllä katsoa uudestaan. Siis wow. Ja joo, tää parivaljakko niin ei tee hirveen isoa numeroa siitä, että heidän kaveri on kadonnut, että ne lähinnä vaan ihmettelee. Ja ihan hyvä niin, koska me nyt päästään nopeammin tähän John Carradine, hänen vampyyrikavereitten ja pavon hupsutteluun. The blood supply is high and the competition is pretty low. That's true. Go to bed. I like sleeping here. It's nice and warm. Go to bed.
tuo jos mikäänkin on taidetta. Mut joo, tässä vaiheessa elokuvaa niin tarina alkaa vähän nopeammin etenemään, että tää parivaljakko niin ne menee ilmoittamaan esimiehelleen kautta ylemmälle upseerille, että heidän tämä vanhempi sailorikaveri on kadonnut, ja lähtevät sitten naismetsästyksen lisäksi sitten baareista etsimään tätä kaveria, ja sitten he huomaavatkin, että tämä tuttu naishenkilö on tuolla yhden baarin edessä uuden miesseuralaisen kanssa osan puhua, ja sitten lähtevät taksilla perään, ja sitten ollaankin taas täällä hautausmaalla. Toinen ei uskalla mennä perässä, koska syyt, mutta tämä toinen uskaltaa mennä ja seuraa tätä naista sitten tonne vampyyrien pääkallopaikalle, että mitä helvettiä täällä nyt on sitten meneillä ja onko kaveri siellä ja niin poispäin. Ja tässä päästään nyt näiden vampyyrien niinku elon pariin ja tässä tuodaan niinku selväksi, että ne ottaa niinku verta talteen ja jotta sitä niinku riittäisi pitempään, niin ne lantraa sitten sitä muun muassa vodkalla, mikä ihan hauska idea. Ja muun muassa Tönkön näyttelemisen suhteen kannattaa katsoa, että on se pidempi kautta leikkaamaton versio, koska Tönkkönäyttelyä on näistä lyhyemmistä versioista poistettu ja ne on justiinsa hauskaa ulosantia. Ja tässä tosiaan tää Pavo-hahmosta niinku enemmän alleviivataan, että hän haluaa myöskin vampyyriksi ja ei pysty edes vielä verta juomaan ja se sitten harmittaa, kun hän ei pysty juomaan verta, eikä ole vielä vampyyri, ja yksi naisvampyyri tulee lohduttamaan, ja sitten tämä jätkä onnistuu meluumaan ja paljastaa sijaintinsa, ja Pavo lähtee kimppuun. I'm leaving! I didn't mean it! Wait for me. Yeah, sure. Hey, where are you going? Leave me alone. Leave me alone. I didn't see anything. It's me. I'm here. Good, now we can kill us both. Joo, tää Pavo jahtaa näitä hetken aikaa, mutta sitten hyvin pian nämä vampyyrit ilmestyvät umpikuja, olette kiikissä ja John Carradine alkaa sitten vetelemään runoutta kautta monologiaa, että päivällisaika ja bla bla bla. Ja muistaakseni tässä kohtaa tää John Carradinen hahmo taisi ihan mielensä pahoittaa, kun nämä juntit ei ymmärrä mitään runouden päälle. Mut joo, Pavo on ottanut heistä nyt otteen, vampyyrit tulevat kohti, että nyt on ruoka-aika. Ja sitten tapahtuu tämä vampyyrileffa-klise, että juuri kun on sankarit kuolemassa, niin tietenkin nyt sitten aurinko nousee, että on aamu. Mutta tämä auringon paikka vaihtelee vähän väliä, että se on välillä aamu, se on välillä päivä. Ja sitten tämä aurinko ei oikeastaan tee näille mitään. Että se, että joissakin elokuvissa ärsyttää toi maailman sisäinen logiikka, mutta tässä juurikin saa siitä vähän niinku huumoria irti, että miten tämä toimii. No, näköjään se on vaan nyt ihan sama. Maybe if I stayed out just this long every morning, I could get at least a little tan. What I want is a little sailor. Your adventure must wait. I shall remember while the light lives yet. And in the night time, I shall not forget. Sitten tämä hyvin pelottavan tapahtuman jälkeen tämä parivaljakko palaa kaupunkiin kertomaan, että mitä tapahtui, kertovat vampyyreistä ja niin poispäin. Tietenkään kukaan ei usko, kertovat muun muassa upseerille kautta poliisille, mutta lupaavat, että joku käy myöhemmin katsomassa hautausmaa. Tämä toinen näistä kavereista päättää käyttää aikansa hyödyllisesti ja opiskelee vampyyreistä, ja sitten tällä hautausmaalla myöhemmin Pavo on vastassa ja huomaa, että jaha, poliisi on täällä ja toinen tästä parivaljakosta tuli poliisin mukana. Ja sitten kun poliisi ei näekään mitään todistusaineistoa, että tämän pitäisi avautua, siellä on vampyyrejä, niin nämä poliisit lähtee pois ja tämä toinen jätkä on sitten taas yksin Pavon kanssa.
Come on. Tässä kun tämä toinen sankari on menossa tonne alas vampyrien luo, niin sitten pääseekin tämä pavo yllättämään ja lyö tajun kankaalle. Ja sitten tämä jätkä herääkin sitten tuolta alhaalta kellarista ja siellä on sitten John Carradine taas sitten vetelemässä runoutta. Ja sillä on nämä omat naiset sitten siinä ympärillä, mutta nämä naiset haluaakin ennen kuin tuolle jätkälle niin kuin tehdään jotain. Se taisi jää vähän epäselväksi, oliko näillä niin kuin joku suunnitelma niin kuin verenjuonin lisäksi. Mutta anyway, nämä naiset haluaa kuitenkin ensin pitää vähän se hauskaa tällä tyypillä. Ja tässä tulee aika pitkä niin kuin jakso tämmöstä niin kuin, no, pehmopornoilua. Että jos halusitte tissejä, niin tässä kohtaa sitä tulee. Ja sitten tää kaveri on narisemassa upseerille kautta esimiehelle, että hei, tää muuten mun kaveri on oikeesti kadonnut ja vampyyrit on vienyt se. Ei tietenkään kukaan usko, mutta tää jätkä sitten tekee ihan mukavan tempauksen. Se menee sitten ostamaan eri paikoista tämmöstä niinku vampyyrin tappamisshittiä, kuten esimerkiksi ristejä ja valkosipulia. Ja sillä välin John Carradine saarnaa tälle pavolle sitten näitä vampyyrijuttuja. Ja yksi syy, minkä takia mä halusin tän videon tehdä ton Romeo et Julian jälkeen, niin oli tämä. Shakespeare was a vampire. Who? Shakespeare. Ja taas kerran taksilla saavutaan hautausmaalle, että tää toisen sankarin kaveri tulee pelastamaan ja sitten pavo tuolla taas vähän pelleilee. Se on myös vähän tämmönen toistuva juttu tässä pitkin elokuvaa, että tää pavo välillä niinku leikkii vampyyriä, kun se on niin innoissaan, että minusta tulee pian vampyyriä. Sitten tää John Carradine taas paasaa näitä vampyyrijuttuja ja toinen kiertävä vitsi, että se taas läikytti verta vaatteelle. Ja kaikista jutuista, mitä on poistettu eri versioista, niin tämä kun tää ampuu rotan, tässä taisi olla oikein kuollut rotta, niin eläinjulmuus on annettu kuitenkin olla tässä elokuvassa, että okei. Okay. No, tuolla varsijousella on kuitenkin lunastus myöhemmin, mutta aika jännä, että tota ei ole mistään versiosta poistettu, että eläinjulmuus on kuitenkin jees. Joo, tällä toisella sankarilla oli tosiaan nämä kaikki valkosipuli- ja ristijutut, niin tämä pavo onnistui sitten eri syystä sitten saamaan tämän säkin itselle, missä on nuo kaikki tavarat. Ja siihen nähden, että se on innokas niin kuin tämmönen vampyyrikokeilla, että minä haluan muuttua vampyyriksi, niin mä ei tiedä mitään vampyyreistä, että se vaan nyt tossa idioottina vaan näyttää tota ristiä ja valkosipulia näille kaikille, että ja sitten se on vähän möksy, että miksi mulle huudetaan. Ja nyt tää tyyppi koittaa täällä sitten auttaa kaveria ilman tätä ristivalkosipulisäkkipakettia. Että mä oon 2 kertaa tän leffan kattonut ja kummallakin kerralla mennyt ohi, että miten se pavo sai ton säkin kautta varustuksen. Ja kun se kumminkin näki vaivaa ton setin saamisen, se taksissa niin kuin tuli sen kanssa, mutta yhtäkkiä se on vaan nyt siltä kadonnut. Ja nyt kun se sitten koittaa auttaa, niin tulee tämmönen vastaan. Come on, let's get out of here. Come on, let's go. You're not going anywhere, are you, buddy? Ja sitten tällä loppupuolella tulee melkein kaikki toistot kerralla. Pavo leikkii vampyyriä. Sankari tai toinen sankari menee puhumaan poliisille kautta upseerille, että tulla vampyyriä, auttakaa. Sitten on taksia etitään, että taksilla taas mennään sitten tuonne hautausmaalle.
Sitten tämä pääsankari, no se on nyt kidnappattu ja sillä ei nyt tehdäkään mitään. John Carradine taas saarnaa Pavolle vampyriasioita. Taas tullaan taksilla sitten auttamaan tänne hautausmaalle. Ja Pavo sitten tulee taas ilmoittamaan tälle John Carradinelle, että hei, täällä on nyt sitten taas ihmisiä, tehtäisikö taas asialle jotakin. Tää koittaa taas auttaa kaveria ja niin edelleen. Julio. Ja sitten Pavo taas kerran jahtailee sankaria ja tää Pavo lyödäänkin aika helpolla kumoon ja sitten vampyrit yllättää ja tää kumoon lyöminen on siinä aika hauska, että se käy noin helposti, koska pitkin leffaa niin nää vampyrit eri tavoin vihjaille ihan kuin tää Pavo olisi niinku taitava kautta vaikea kautta vaarallinen vastus, vaikka ei se ole. Ja sitten on tää Final Showdown alkamassa ja mikäköhän tämä vampyyriklisee, mikä nytten tulee? Mikä vampyyri heikkous? No risti ja sehän voi tehdä ihan mistä vaan. Ja tän kikaan kyllä käytti parhaiten niin toi Trash-videon videokopsarja ja niitten vampyyrijaksossa. Hei asshole! Ha-ha! Luuletko, että mä oon fanittanut Peter Cushingia lapsesta asti? Ha-ha-ha-ha-ha! Kuole mulku vittu! Ja sitten tämä meidän sankari tosiaan näillä laudanpätkillä, eli ristillä sitten vie näitä vampyyriä tonne pääkallopaikalle, että näyttäkää missä mun kaveri on. Ja sitten tämä Pavo nyt sitten yhtäkkiä sillä onkin vampyyrihampaat, niinku what the fuck, että onko se muuttumassa vampyyriksi, ihan sama, se nyt tanssii ja pomppii riemusta. Ja sitten tällä NS-ristikuulustelulla sankari koittaa saada selville näillä vampyyriltä, että missä mun kaveri on, mutta sitten Pavo tulee ja pilaa kaiken. Come on! Survived only to be destroyed by a sailor. Ja kaksi vampyyrivastusta jäljellä ja niiden tapot onnistuu aika koomisen nopeasti, koska elokuvalla on kiire lopputeksteihin. Ja tässä tuodaan tää, tai niinku lunastetaan tää varsijousi, ammutaan toinen aika, no tosiaan koomisen nopeasti. Tää toinen vampyyri hetken jahtaa, mut sitten tämä toinen sankari löytääkin sitten tämä Pavon tuoman hänen hommaaman kautta ostamaan ristiä, ja sillä ristillä sitten tapetaan, no taas, sori kun toista itteni, koomisen nopeasti. Sitten löytyy tämä kaveri, jota on hyväksi käytetty, että auta, auta, ja ne pääsevät sitten yhdessä pois. Ja sitten tämä Pavo, niin se ei olekaan kuollut, ja se info tuodaan näin hienovaraisesti sitten esille. Ja tämän jälkeen, niin no, saatte varautua yhteen elokuvahistorian hienoimmista lopetuksista. Boy, am I glad to see you! You're a lifesaver! Let's get out of here! Ai, sellainen leffa oli Vampire Hookers, ja
mitä on ymmärtänyt, että tämä on vähän semmoinen kolikoheittoleffa, niin kuin kulttikautta roskaleffa fanien keskuudessakin, että ei ole ihan jokaisen kupponen teetä, että saattaa olla vähän 50-50, että tykkääkö. Ota riski, itse ainakin sai tästä hupia irti, ehkä vähän liikaankin, ja tosiaan tää löytyy tätä Mubi-palvelusta, mulla ei ole mitään kaupallista yhteistyötä ton kanssa, haluan vaan mainostaa, koska muun muassa Amazon Primen tavoin tuoltakin löytyy klassikoita, kulttielokuvia ja roskaelokuvia, mutta Mubista löytyy myös erilaisia arthouse-elokuviakin, että kannattaa tsekata, jos tommosista sinäkin tykkäilet niin kattoa ja niin poispäin. Ja tosiaan niin tämän Vampire Hookersin lisäksi tuu kyllä tällä kanavalla käsittelemään muitakin filippiini-elokuvia. Kiitoksia taas seurasta, nähdään seuraavalla videolla ja niin poispäin, moi!